No niin. Nythän on ihan miltei kesäinen meininki. Aurinkokin paistaa ja taivas on tollanen sinertävä. Taustalla kuuluu kesään kuuluvia ääniä, ruohonleikkuri laulaa. Koiratkin ottaa rennosti. Ja härmäläisellä hän on jalassa sortsit. Miltei tarkenee. Ei näitä montaa ollut vielä tänä kesänä. Nyt on. Ellei sitten tempase jonkun kuuron tässä vielä kaiken päälle. Mistäs tuota tietää? Olipahan muuten mielenkiintoinen testi tuo automaattinen englanninnos tuossa alla. Lähes tulkoon melkein osu oikeeseen. Very good translation. Thank you very much.